Piron kouluttaja Ooteve. Se on just mun ensimmäisen Pokemonin. Se on tässä Pokepallossa. Se on Rattata. Silleen mä voisin nyt näyttää sen teille. Minä valitsen sinut! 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 What? Mitä olisi just tapahtunut? No ei sillä väliä. Kattokaa nyt mun Rattataat. Tässä on mun Rattata. Ja moi! Uskallatko näyttää selkeästi Rattataalle? Koska jos ei välitä susta, se häipyy. Ja silleen. Kyllä mä uskallan kääntää sille Rattataalle. Katso vaikka. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you like open the gates. Great. Rattata, mitä sä täällä yksin teet? Ihan samalla vihaan sua! What the hell was that? Hui! Villi Rattata! Mitä minä nyt teen? No way. Rattata! Kiitos, että palasit! Nyt tee kehopusku! Rattata, tee kehopusku! Jee, Rattata, me voitettiin! Hyvä, Rattata! Mä en enää ikinä jätä sua yksin. Yksin! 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 Moi, tää oli pelkkä ketsi. Ois kiva, jos tilaisit kanavan, jos tykkäsit videosta tykkää. No nyt tää on loppu.